niin, ei mitään hei. Tervetuloa tänne meidän Lahden eteläisen kehätien niin asukastilaisuuteen. Tänään ollaan pikkasen erilaisissa tunnelmissa kuin aikaisemmin ollaan oltu Hollolassa, niin siellä kunnanvirastolla ja sitten Lahdessa, niin Liipolassa siellä monitoimitalolla. Eli nyt tämmöisen Facebook-liven kautta täältä ollaan teille kertomassa tilanteita, miten meillä tämä homma etenee täältä. Oikeastaan käydään tässä esittäytymiskierros alkuun läpi. Eli mä oon Wikström Janne tuolta Väylävirastosta ja toimin tämän hankekokonaisuuden projektipäällikkönä tässä. Sitten meillä on mun mukana niin mun kollega Hämäläisen JP. Morjes, morjes. Myöskin Väylävirastosta sieltä. Ja sitten tuolta niin Hollolan pään urakan työpäällikkö Nissisen Pekka sieltä Destialta. Terve, terve. Ja sitten on Takalan Timo Skanskalta täältä meidän Valtarin puolen vastaava työjohtaja tuolta Lahden puolen urakasta. Näin, napataanpa seuraava kalvo sieltä ja katsotaan vähän meidän ohjelmaa tänään sieltä. Eli että tuttuun tapaan mennään tuossa läpi, niin katsotaan kalvoilta toi meidän paketti siinä, että miten tässä hankekokonaisuudessa menee. Tänään on varmaan pikkasen yleisöä laajemmaltikin kuin pelkästään siitä ihan työmaan naapurista, niin käydään vähän tiiviimmin toi hankkeen esittely ja taustat sieltä läpi sieltä. Ja sitten sen jälkeen päästään tähän nämä meidän rakentajakumppanit ääneen täältä kertomaan sitten, että miten siellä molemmilla isoilla työmailla niin tämä rakentaminen etenee sieltä. Oikeastaan semmoinen meillä on toivomuksena, että saadaan mahdollisimman paljon kysymyksiä tästä. Kaikki, mikä mieltä askarruttaa, niin voidaan sitten kysymyksinä tuossa tilaisuuden jälkeen vastailla sieltä. Mutta että sitten mitä sinne Facebook-fiidiin ja mitä meille on etukäteen esitetty kysymyksiä, niin me vastaillaan ne kaikki sitten näiden esitysten jälkeen sieltä. Oikeastaan molemmista noista isoista rakennusurakoista, niin meillä on muutama yleistietokalvo tuolla paketissa mukana. Ja sitten sen jälkeen niin tuommoisen dronekopterin kyydissä lennellään toi tielinja läpi sieltä ja siihen hyvät tarinat päälle, että miten sieltä on niin työt edennyt. Ja tutun kaavan mukaisesti niin 18.30 sitten tilaisuus päättyy sieltä. Tämä koko tilaisuus nauhoitetaan tästä ja tämä tallenne löytyy sitten meidän hankkeen niin verkkosivuilta ja tuolta Facebook-livestä pystyy sen katsomaan sieltä. Ja myöskin tämä aineistopaketti niin on meidän hankkeen nettisivuilla, sen pystyy sieltä itse seuraamaan tuota kalvoesitystä sitten ja jaetaan kaikki aineisto sinne. Ja myöskin huomenna meillä tulee sitten nämä niin tästä tilaisuudessa esitetyt kysymykset ja niihin vastaukset, niin tulee julkaistaan koko paketti sieltä sitten teille, niin pääsette niitä rauhassa omalta kotikoneelta tutustumaan. Ei mitään, sitten mennään tuohon hankekokonaisuuteen oikeastaan tarkemmin sieltä. Eli nyt sitten, kun laajemmin pystyy osallistumaan tähän yleisötilaisuuteen, niin pikkasen kerrotaan tätä hanketta. Eli Lahden eteläisen kehätien hankekokonaisuus, niin täällähän rakennetaan tuommoinen 13 kilometriä niin valtatietä tuolta Hollolan ja Lahden keskusta-alueiden eteläpuolelta uuteen maastokäyttävään ja siirretään se nykyisten keskusta-alueiden läpi menevä valtatie tuonne uudelle linjalle sieltä. Jos lähdetään tuolta lännestä itää kohti, niin sieltähän tuo tie on 1+1 kaistasta 100 kilometrin rajoitusnopeudella sitten lopputilanteessa niin tuonne niin oikeastaan Okeroisten liittymän länsipuolelle saakka ja sitten sieltä muuttuu 2+2 kaistaseksi 80 niin rajoituksella olevaksi moottorin liikennetieksi sitten aina tuonne nelostielle ja sitten vähän matkaa lisäkaistoina nelostietä pitkin pohjoista kohti ja sitten Joutjärvessä taas liitytään tuonne vanhaan 12 tien linjaukseen täällä. Me toteutellaan kaiken kaikkiaan 6 kappaletta eri tasoliittymiä tuonne, millä sitten mahdollistetaan sitä liittyminen vanhoilta väyliltä ja maankäyttöä tässä hankkeessa. Eli tuonne Soramäkeen tehdään eri tasoliittymät sitten tuonne Nostavalle ja Okeroisiin. Sitten tehdään Nikulaan tuonne Helsingin tielle ja sitten tuonne Lahteen Launeelle ja sitten tuo Kujalan eri tasoliittymä tuonne Nelostielle. Sitten sen lisäksi meillä on pari kappaletta maantietunneleita, niin tuommoinen noin 400 metrin mittainen niin Patomäen tunneli tuolla Patomäen jalkapallokenttäalueiden ulkoilualueen halli sujahdetaan sieltä. Ja sitten toinen noin kilometrin mittainen kallio-betonitunneliyhdistelmä niin tehdään tuonne Liipolan asutusalueen alle sieltä. Aika iso hankepaketti täällä, niin iso määrä siltoja rakennellaan sinne reilu 30 tuohon Kehätielle ja sitten Uudenmaankadulle vielä 10 kappaletta, eli reilu 40 siltaa hankkeessa kaiken kaikkiaan. Sitten tietysti ollaan asutussa ympäristössä, niin kevyen liikenteen väyliä kävelylle, pyöräilylle yhteyksiä, melun suojausta sinne kaikkea tämmöistä hankkeeseen liittyvää. Ja sitten myöskin tuo meidän toisena hankeosana, tuo Uudenmaankatu, eli maantie 167 sieltä, niin se parannellaan tässä. Napataanko me seuraava kalvo tuolta, katsotaan vähän tarkemmin. Yes. Tätä rakentamista sieltä,
sieltä. Eli tämä on iso tämän hetken kaikkein suurin käynnissä oleva maantiehanke sieltä. Ja tuolla maastossa sitten niin tämä toteutetaan kahtena erillisenä hankeosana sieltä. Eli tämä meidän varsinainen kehätie sieltä, niin tuolta Ollolan Soramäestä, niin tuonne sitten Okeroisiin saakka. Niin se on meidän hankeosa 1A, mikä toteutetaan ST-urattana sieltä. Ja sitten tuolta Okeroista ja Nikulan välistä taas tuonne nelostielle, niin sitten 1B-hankeosa, mikä toteuttaa allianssiurattana sieltä. Ja sitten meidän tuo pienin hankeosa tuolta, hankeosa 2, eli tuo Uudenmaan kadun parantaminen. Että lähdetään tuolta nelostieltä sieltä Renkomäen ABC:n puitteilta 3 kilometriä pohjoiseen. Päästään kehätielle, astiala on eritasoliittymälle, niin omana kokonaisuutena sieltä. Eli siinä oikeastaan toi, miten meidän 3 isoa urakkaa maastossa jakautuu. Otetaan sieltä seuraava kuvanen. Sitten oikeastaan JP kertoi meille seuraavaksi niin tuosta hankkeen tilannekatsauksesta sieltä semmoisen, miten hanke kokonaisuudella menee. Ole hyvä. Kiitos Janne. Jotta ei mene ihan yksin puheluksi, niin tosiaan Hämäläinen Juha-Pekka on nimi ja Väylävirastoa edustaa. Ja toi hankkeosa 1A rakennuttaminen on meikäläisen vastuulla ollut. Ja valkon vähän, miten toi Pekka siellä touhuilee. Janne on hoitanut sitten enemmän tätä Lahden puolta. Ollaan jaettu sitten näitä hommia. Mutta käydään muutamalla kallolla, että missä mennään. Meidän henkilövahvuus tällä hetkellä pyörii tuolla reilussa 300. Meillä taisi huippu käydä yli 500 tuossa loppuvuodesta 2019. Ja Lahden seudulta on semmoiset 70 ollut viime aikoina. Et paikallisiakin on työllistetty. Työtunteja taitaa tällä hetkellä olla jo 1 700 000. Että tämä huhtikuun lukuja 1 600 000. Ja sieltä sitten syntyy tuommoinen laskennallinen tapaturmataajuus 0,7. Mikä sitten tarkoittaa sitä, että montako tapaturmaa meillä on per 1 000 000 työtuntia tapahtunut hankealueella. Siihen semmoinen pieni tarkennus, että meillähän on viime vuosien Väyläviraston tapaturmataajuus pyörinyt tuolla 10 pujakoilla, että pidetään, että on hyvällä tasolla ollut, että jossain ollaan onnistuttukin hankkeen aikana, että turvallisuustyötä on koetettu tehdä jokaisessa urakassa. Ja toistaiseksi on ihan hienosti siellä mennytkin, että turvallisesti on pystytty töitä tekemään. Myös palkintoja saatu aiheesta. Molemmat isot hankeosat ne ovat menestyneet turvallisuuskilpailussa hienosti. Kyllä, tämä on niin semmoista hienoa duunia, mitä kaikki meidän rakentajat on täällä tehty. Että turvallisuustaso on toista. Tietysti jo kaikki ne sekuntia siinä ratkaisee, että ei herpaantua ei voi hetkeksikään, mutta tähän asti niin se on, sen osalta on mennyt hyvin eteenpäin. Kyllä. Kyllä se Janne pääset vielä ääneen. Jatketaan vielä hetki. Vähän massoista ja määrissä, mikä meidän työtilanne on tällä hetkellä, että oikeastaan oikean puolen taulukko kertoo siitä, miten massahommissa mennään tällä hetkellä. Konetyötä on paljon tehty ja rupeaa prossotollinen tuolla 100% huitteilla siellä, missä työkoneita tarvitaan paljon. Oikeastaan ainoat isot työmäärät on asfalttineliöissä, missä joudutaan koneella tekemään paljon hommaa viimeistelyhommien lisäksi. Et siellä on vielä puolet neliöistä käytännössä levittämättä tuolla kehätiellä. Ja sitten on tämä, mikä ratkaisee meidän liikenteelle, on vasemman puolen taulukot näytöllä, niin siellä tekniikan puolella meillä on vielä hommaa jäljellä. Paljon on asenneltu laitteita maastoon, mutta sitten testauspuoli ja niiden nyt toiminnallisuudet, niin vaatii vielä vähän työtä ennen kuin saadaan kaikki valmiiksi, kaikki toimii. Pitit liikkuu oikeaan suuntaan. Siellä on todella paljon erilaisia himmeleitä tuolla maastossa, mitkä sitten valvoo meidän turvallisuutta tunneleissa ja kaikkea toiminnallisuutta. Janne kertoo niistä hetken päästä vähän lisää tarkemmin, mitä niiden osalta sitten on tilanne ja mitä kaikkea siellä on. Mutta sehän se määrittelee sitten, milloin kehätie voidaan liikenteelle ottaa, miten meidän kaikki tekniikka pelaa ja miten ne yhteen toimii, että voidaan sitten viranomaisluvat hakea ja saada joku kaunis päivä, että voidaan tunneleita ottaa käyttöön. Eurojakin käytetään. Vähän ehkä heikosti näkyy taulukosta, mutta meillähän on se kattosumma on 275 miljoonaa euroa, mitä ei voida ylittää. Et siinä on yhteenlaskettuna meidän kolmen tilaajaorganisaation rahat, mitä on käytössä, eli Väylävirasto, joka edustaa valtiota, Suomen valtiota, ja sitten Lahden kaupunki ja Hollola osallistuu kustannuksiin myös osaltaan. Et tällä hetkellä pyöritään sidotuissa euroissa tuolla 268 miljoonan tienoilla, että tällä hetkellä näyttää, että rahat kyllä riittää, mutta ei sitä takataskuun hirveästi jää. Jonnin verran meillä on vielä rahaa, mitä joudutaan käyttää ja sitten pitää vähän puskuria pitää tuonne tulevaisuuteen, että jos jotain luiskia tarvii sitten korjailla vielä myöhemminkin. Mutta rahat meillä riittää tällä tiedolla hyvin, niin siellä ei ole
hätää tiedossa. Nämä on niitä kuuluisia viimeisiä sanoja, mutta Janne jatkaa sitten, kun mä lähden tästä kälppimään. Aikataulu lyhyesti. Yläpuolen palki kertoo siitä, missä kehätien osalta mennään. Että tuolla 17 meillä lähti suunnittelut käyntiin, kilpailutettiin urakoita. Sitten rakentaminen lähti käyntiin 18 keväällä käytännössä, kun testiä löi kuokan maahan siellä talvi lopputalvesta. Ja sitten lupettiin rakentaa täydellä tohinulla molemmissa isoissa hankeosissa. Siten, että nyt ollaan tuolla loppusuoralla ja meidän testaus- ja käyttöönottovaihe on meneillään siellä, että siellä monia laitteita testataan, vaikka rakentaminen on käynnissä, niin edelleen uskotaan siihen, että meillä on mahdollisuus tänä vuonna avata kehätieliikenteelle, jos ei mitään suuria koronatappioita tule tässä loppuvuodesta enää. Että rakentaminen on edennyt pääosin suunnitelman mukaan ja ne mitä on ollut muutoksia, niin ne on sitten ollut hieno säätö, että ollaan pystytty reagoimaan niihin asioihin, jotka ei mennyt alkuperäisen suunnitelman mukaan. Et tässähän meillä on vielä loppuvuosi sitä testaus- ja käyttöönottovaihetta, että sen jälkeen kun saadaan kaikki pitit kohdalleen, niin siellä ruutulippumies heiluttelee ja avataan kehätie sitten liikenteelle. Onko se sitten joulukuu vai mikä kuukausi tänä vuonna, niin aika näyttää ja siitä sitten tiedotetaan erikseen. Ja sitten on tämä meidän pienempi urakka Uudenmaan katu, niin siellähän meillä oli toiveissa ja usko siihen, että 19 vuonna loppuu rakentaminen ja nyt on sitten venytelty tänne 20 vuoteen, että saadaan kaikki valmiiksi. Että siellä vielä pientä hienosäätöä tehdään tänäkin vuonna ja liikennejärjestelyitä on siellä täällä vielä Uudenmaan kadulla kuluvan kesän aikana, mutta sitten liikennehaittaa kuitenkin yritetään pitää mahdollisimman pienenä, että siellä tällä hetkellä liikenne soljuu kuitenkin sujuvasti, kun kaikki valoliittymät on käytössä. Molempiin suuntiin pääsee menee 2+2 silloin, kun ei liikennejärjestelyjä ole. Ja sitten kun ruutulippumies heiluttaa, niin se on varmaan loppukesä 20 Uudenmaan kadun osalta, milloin hommat sielläkin valmistuu sitten lopullisesti. Ja sitten Janne jatkaa testaus- ja käyttöönottovaiheella. Ole hyvä. Joo, kiitos. Siinä tuli oikeastaan hyvä koste tuosta meidän hankepaketin kokonaisuudesta, missä kohtaa mennään. Oikeastaan sen verran, silloin kun hankkeen toteutuksesta on aikanaan niin Lahdessa ja Hollolassa ja sitten valtiosalta eduskunta päättänyt, silloinhan meillä on se ruutulippumies ollut siellä 21 vuoden lopussa, eli sitä on sieltä vuoden päivät nyt sitten saatu pikkuhiljaa kitkuteltua lähemmäksi, eli tämän vuoden lopulla sieltä. Ja paljon lepää näiden meidän rakentajakumppaneiden harteilla, kustannusarvio näyttää hankkeessa pitävän ja myöskin aikataulu ollaan sieltä sen vuosi kuromassa sieltä, että molemmilla niin paljon on hartioilla painoa, mutta kaikki näyttää vielä toistaiseksi hyvälle. Vahvat että hartiot. Niin, kyllä, näin se menee. Näin se menee. Ja sulassa sovussa ollaan täällä porukalla kertomassa hankkeesta, niin hyvälle näyttää sen osalta. Ja ennen kaikkea hyvä itsetunto. Niin. Sillä päästään pitkään. Kyllä. Mutta oikeastaan tuossa alussa, kun kerrottiin se, että on 2 maantietunnelia sisältävä hanke tässä, niin noiden niin kuin maantietunneleiden ja niihin liittyvien teknisten järjestelmien testaus ja käyttöönotto on tämän hankkeen aikataulun kannalta ehkä se kaikkein kriittisin osa. Että nämä niin kuin perinteiset rakentamistyöt, että me saadaan sinne sillat rakennettu ja tiet asfaltoitu ja saadaan vielä sitten hyvän näköisetkin se, niin me kyllä varmaan tässä keritään niin, molemmissa urakoissa hyvin tekemään ne rakentamisduunit sinne. Mutta sitten, että me saadaan testattua ja osoitettua se, että nämä tekniset järjestelmät toimii, niin se on se meillä kaikkein tarkin vaihe tuossa. Ja voidaan vähän pureutua siihen vaiheeseen seuraavaksi, mille se tulee näyttämään. Katsotaan sieltä seuraavalta kalvolta. Tässä on oikeastaan vihreällä tuolta, se on niin pientä, että ei ehkä kannata tästä nyt live-lähetyksessä yrittääkään noita pienempiä objekteja tuolta lähteä katsomaan. Mutta tämä on oikeastaan se noiden teknisten järjestelmien laajuus, kuinka laajalle ne levittäytyy tälle meidän hankealueelle. Ja näkyy, että tuolla nelostiellä on iso määrä laitteita, siellä on tiedotusopasteita ja sitten erilaisia liikennehavainnointilaitteita, sitten tunneleita, kun lähestytään, siellä on iso määrä kaistaopasteita, seurantakameroita sieltä ja tiedotusopasteita koko tielinja läpi sieltä. Ja oikeastaan tämä on se teknisten järjestelmien minimilaajuus, millä 2 näin pitkää maantietunnelia pystytään pitämään auki ja turvallisesti liikenteellä. Eli näiden teknisten järjestelmien niin tarkoitus on täällä on mahdollistaa jokaiselle meille ja sitten teille tienkäyttäjille sieltä ja se turvallinen tunneleissa liikennöitävyys. Kaikissa tilanteissa myöskin, jos se tunnelissa sitten tapahtuu jotain, että se havaitaan nopeasti sieltä ja sitten päästään tilanteen herraksi siitä käyttötilanteessa sieltä. Mutta on valtava määrä kaikennäköistä laitetta sieltä, mitkä on pääosin tällä hetkellä jo maastossa siellä asennettu. Joo, otetaan seuraava kalvo. No, tässä on oikeastaan tuolta Liipolan maantietunnelista, niin sen turvallisuusvarustuksesta tuommoinen lyhyt
lyhyt kooste sieltä. Eli tietysti niin kuin lähtökohta on se, että liikennehän toimii tuolla tunnelissa normaalitilanteessa. Ajellaan sieltä samalla lailla kuin kattamattomallakin tieosuudella sieltä, mutta jos jotain poikkeavaa sitten tapahtuu, niin nämä turvallisuusvarusteet siellä sitten takaa sen, että kaikki pääsee sieltä turvallisesti poistumaan sieltä. Siellä Liipolan tunnelissa on enimmillään 2,5 metrin välein, niin on tämmöiset tuolta vasemmasta reunasta, niin näkyy tämmöiset vihreät poistumistien ovet, eli sieltä sitten, jos siellä tulee tunnelisulkutilanne tai joku häiriötilanne, niin sieltä pääsee poistumaan sinne puhtaaseen toimivaan tunneliputkeen. Noiden kahden tunneliputken välissä, niin siellä on semmoinen noin 15 metrin mittainen tila, ja sitten toinen ovi, ja sieltä päästään sitten poistumaan toisen puolen tunneliputkeen. Sitten heillä on myöskin niin kuin lippuopasteet, mitkä näyttää ne yhdyskäytävien paikat sieltä, mistä me löydetään ne sujuvasti. Ja sitten tähän turvalliseen poistumiseen, niin siellä on äänihälytykset, eli jos täällä tunnelissa tapahtuisi esimerkiksi ajoneuvopalo sieltä, niin siellä tulee palohälytys itsestään, ja sen jälkeen se kuuluu kuulutuksina siellä tunnelin poistumiskäskyt sieltä, tai tien käyttäjälle ohjeistusta sieltä. Ja sitten kun ollaan tuolla maan alla tunnelissa, niin yksi tosi iso juttu on tämä valaistus siellä tunnelissa. Eli Liipolan tunnelin katto, varsinkin sisäänajoaukko, mistä ajetaan sinne tunnelin sisälle. Ja se tunnelin katto on hyvin täynnä valoja sieltä. Eli kun me ajellaan ulkona kirkkaassa auringonpaisteessa ja sitten sujahdetaan sinne pimeeseen hämärään tunneliin, niin siellä yritetään mahdollisimman vähän saada sävyeroa siihen ulkotilaan ja siihen tunneliin. Ja se tarkoittaa sitä, että siinä sisäänajoaukolla, siellä kun katsellaan tässä vaiheessa, rakentamisvaiheessa tunnelin katto, niin eikö sieltä ole aika monta lamppua? Kyllä siellä on. Ne on käytännössä meidän lentilaukutun melkein vierin vieressä siellä. Sitten kun päästään pidemmälle tunneliin, sitten lamppujen määrä aina harvenee siellä. Sitten meillä on tunnelin katossa niin ilmanvaihtojärjestelmä, millä sitten saadaan vaihdettua tarvittaessa ilmaa, tai sitten tulipalotilanteessa, niin saadaan sitten savuja poistettua sieltä tunnelista. Sitten tuo tunneli, niin se on koko matkaltaan niin seurantakameroilla varustettu, eli tuo Tampereen tieliikennekeskus, mikä sitten operoi tätä ja valvoo tätä tunnelia, niin joka ikinen tunnelimetri pystytään kattamaan sieltä kameroilla ja näkemään ne tilanteet sieltä. Ja kaikki poikkeustilanteet myös havaitaan tämmöisellä tutkapohjaisella häiriöhavaintojärjestelmällä, eli siellä tieliikennekeskuksen päivystä, niin saa vuorokauden ympäri sitten aina tapahtumahälytyksen, jos täällä tunnelissa tapahtuu jotain poikkeavaa ja pääsee sitten kamerasta varmistamaan, että mikä tämä tilanne on siellä. No sitten tietysti turvallisuuden takia, niin siellä on aina tuolla tunnelin seinässä, niin siellä on yhdyskäytävien kohdalla ja yhdyskäytävien puolivälissä, niin siellä on tuommoiset hätäasemat sitten, mistä saa tarvittaessa alkusammutuskalustoa sieltä. Mutta tuossa oikeastaan pääpiirteissään tämä tunnelin turvallisuusvarustus sieltä. Sitten katsotaan vähän tarkemmin tuota meidän käyttöönoton polkua sieltä. Eli niin kuin tuossa juteltiin, niin niistä teknisistä järjestelmistä, niin iso osa niistä on rakennettu laitteistoja sinne maastoon ja tietoliikenneyhteydet on siellä olemassa ja siellä valtavan määrä bittiä liikkuu jo nyt tällä hetkellä. Me on oikeastaan niin kuin helmikuussa jo aloitettu tuo teknisten järjestelmien testaaminen sieltä. Silloin ensimmäiset bitit dataa liikkunut ja saatu kulkemaan ja laitteita sieltä päästä heräämään henkiin. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että nyt tässä alkukesän aikana juhannukseen mennessä lähestulkoon kaikki tekniset järjestelmät on toteutettu sinne maastoon ja niiden sitten viimeiset testit saadaan tuossa niin kesä-heinäkuun myötä tehtyä sieltä. Ja oikeastaan sitten elokuun meillä käynnistyy tuossa, eli sinne ei nyt enää kauhean montaa kuukautta ole sillä, niin sitten noiden teknisten järjestelmien hyväksyntä testauksella. Eli silloin me käytännössä osoitetaan tieliikennekeskukselle se, että nämä meidän tekniset järjestelmät toimii kaikkien vaatimusten mukaisesti siellä. Meillä on tosi kokenut rakentaja, siellä kaveri on Suomi, on meillä toteuttamassa sitten teknisiin järjestelmiin sieltä. Vahva luottamus siihen, että saadaan tuonne hyväksyntätesteihin myöskin homma menemään eteenpäin. Mutta oikeastaan näähän on jokainen tunnelikokonaisuus on omanlaisensa ja sen jälkeen kun tekniikka toimii ja se on testattu, niin sen jälkeen sitten oikeastaan tuolla elosyyskuussa niin sitten päästään käyttäjien koulutukseen, eli päästään tämän tunnelijärjestelmän ominaispiirteet sitten tieliikennekeskuksen koulutukseen. Noille päivystäjille sieltä perehdyttämään. Sieltä sitten kun käyttäjät on koulutettu sieltä, niin sitten oikeastaan siirrytään aika sujuvasti tuonne syys-lokakuun taitteessa, niin sitten sen jälkeen pelastusharjoitukset. Eli tämä on kuitenkin Lahdenkin alueella, niin ensimmäiset tämmöiset laajat maanalaiset liikenneetetilat Lahdessa on se yksi Mustakallion
tunneli siellä, mutta nyt sitten selkeästi enemmän tunnelimäärää ja isommat liikennemäärät sieltä. Sitten myöskin pelastuslaitoksen kanssa harjoitellaan sitä toimintaa, että poikkeustilanteissa sitten kaikilla on ajoreitit ja toimintatavat selkeät siellä. Ja mahdolliset sammutusvesien saamiset, niin katsotaan maastossa, että mistä sitten on palovesiasemat ja saadaan sieltä ne kaikki toimimaan. Tuohan oikeastaan tuo pelastusharjoitusten pitäminen, se tarkoittaa sitä, että kun pelastuslaitoksella tehdään vuorotyötä, niin pidetään aika monta niitä pelastusharjoituksia meillä. Monta kappaletta meiltä monit pidetään? Niin kappale mä enää muista, tosiaan aikaa se ottaa, että siellä kaikki pääsee tutustumaan paikkoihin ja osaa sitten toimia, kun jos toivottavasti koskaan ei tule sitä tilannetta, sitä tositilanteessa tai jotenkin sitten toimenpiteitä tulla suorittaa. Kyllä. Mutta sieltä käytännössä kaikki pelastuslaitoksen työvuorot tulee harjoittelemaan siellä. Ja sitä ei tietysti kukaan toivo, että ikinä mitään tunneleissa tapahtuisi, mutta sen takia tämä säännöllinen harjoittelu, kun ne tapahtumat on suhteellisen harvinaisia, niin sitten jos jotain tapahtuu, niin sitten kaikille on toimintamallit selviä. Se ei kuitenkaan tunneli ikinä samanlainen kuin avotila sieltä. No sitten koko tämä oikeastaan prosessi, miten näiden tunneleiden osalta toimitaan, niin se kuvataan tuommoiseen tunnelin turvallisuusasiakirjaan, mikä sitten on nyt jo laatiminen hyvällä mallilla sieltä. Ja se sitten näiden koulutusten ja pelastusharjoitusten jälkeen viimeistellään kuntoon niin, että meillä on tuolla lokakuun taitteessa sitten semmoinen hyväksyttävä turvallisuusasiakirja olemassa, mikä me sitten tullaan tuonne Traficomille esittämään ja hakemaan sitten siellä marraskuun aikana, jota tunneleiden käyttöönottolupaa. Ja tällä hetkellä se meidän oikeastaan aikaikkuna näyttää sille, että me tullaan marraskuun aikana tuo tunneleiden käyttöönotto niin lupaprosessi saamaan maaliin asti ja sitten siellä joulukuun niin alkupuolella, niin siellä sitten vähän katsellaan, että millaiset säädöt, onko samannäköinen niin keli kuin viime vuoden puolella, että talvea ei tule ollenkaan, vaan onko meillä oikea talvi sitten, niin sitten katsellaan vähän tarkemmin, että mikä päivä siellä on sitten semmoinen sääolosuhteiden osalta soveltuva tuohon liikenteelle avaamiseen. Sillä se vahvasti näyttää, että tämän vuoden joulukuussa niin sitten meillä olisi kaikki dokumentit siihen kunnossa. Jes, sitten mennään eteenpäin. Joo, sitten viestinnästä muutama sana sieltä oikeastaan. Miten me sitten kerrotaan teille tästä meidän hankepaketista sieltä. Oikeastaan yksi vahva juttuhan on ollut nämä yleisötilaisuudet, mitkä on aika tyypillisesti pidetty niin, että me on istuskeltu kaikki sitten tuolla teidän kanssa samoissa tiloissa, mutta nyt sitten näistä vallitsevasta tilanteesta johtuen niin yrittää näin olla mahdollisimman hyvin läsnä. Pullokahvit joutuu itse tekemään siellä. Kyllä, näin se on. Siinä on ollut aina pientä kilpailua, että missä on paremmat pullot, Hollolassa vai Lahdessa. Kyllä se on tainnut mennä niin, että Hollolassa on ollut paremmat pullat. Joo, me on otettu Lahden puoleen sitten pari kolme sivuista pullaa, niin se on ollut aina hyvää ja tuoretta siellä. Meillä oli tarkoitus järjestää niin tuolla elokuussa semmoinen isompi esittelytilaisuus, asfalttikarsimaalit tämän hankkeen osalta, missä me päästäisiin sitten teille esittelemään paremmin sitä, mitä me on rakennettu täällä, mutta nyt sitten nämä kokoontumisrajoitukset sen estää, että me ei elokuussa pystytä tämmöistä tilaisuutta järjestämään, mutta nyt sitten syyskuun lopulle on varapäivä varattuna tuolta, että jos sitten kokoontumisrajoitukset pystyy, että voidaan taas olla sitten isommalla joukolla koossa, niin sitten silloin esitellään, mutta että kesälomien jälkeen sitten varmaan elokuussa tiedotetaan tarkemmin, että mitkä on ne mahdollisuudet siinä. Semmoista perustietoa, jos haluatte tietää tästä hankkeesta, niin tuolta meidän Väyläviraston nettisivuilta, eli väylä.fi/vt12letke, niin sieltä löytyy perustietoa, mitä tässä hankkeessa tapahtuu. Sieltä löytyy myöskin sitten paljon meidän viikkokirjeisiin tilauslinkkiä, sitten näihin yleisötilaisuuksien, niin tämänkertaiseen aineistoon linkit ja sitten aikaisempiinkin yleisötilaisuuksiin, niin kaikki ne aineistopaketit on siellä. Ja sitten sieltä löytyy semmoisia yleispiirteisiä suunnitelmakarttoja, että mitä kaikkea tämä meidän hanke sisältää, niin hyvät perustiedot löytyy sieltä. No sitten teille, jotka nyt olette seuraamassa meidän yleisötilaisuutta tässä, niin teille toi Facebook-osoite on aika tuttu, kun olette päässeet tähän liveen mukaan sieltä. Ja sitten myöskin Kehätiet viittailee silloin tällöin aina ajankohtaisista tapahtumista sieltä. Ja tietysti kaikkien kansalaisten ja sitten median käyttöön, niin meillä on tuommoinen avoin Flickrin kuvapankki, mihin sitten tallennetaan rakentamisesta kuvia sieltä, että millä se rakentamisvaihe on sieltä työmaiden osalta näyttänyt.
Ja sitten toi on yksi semmoinen ollut meillä tosi suosittu, toi perjantaisin julkaistuva viikkotiedote siellä, että siellä yritetään sitten iloisella ilmeellä kertoa se, että mitä me on saatu viikon aikana tehtyä siellä. Siellä on jokaiselta hankeosalta pienet tarinat sieltä. Ja nyt on sitten upea se uuteen ilmeeseen selain pohjaksi muutettu se tässä muutama viikko sitten. Ja nyt pystytte myös suoraan omaan sähköpostiin ja meidän nettisivuilta tilailemaan sen. Eli siellä hankkeen nettisivuilta, niin sieltä löytyy selkeästi viikkotiedot kansiosta niin tilauslinkki, mistä voitte sitten käydä omat tietonne täyttelemässä. Ja sen jälkeen saatte joka perjantaina tuon meidän iloisen viikkokirjan, ainakin nyt tämän vuoden loppuun asti, niin sieltä sähköpostiin. Ja niin kauan kuin meillä on tätä aktiivista rakentamisaikaa. Jes, sitten päästään eteenpäin. Ei mitään, olen hyvä ja kerrottu sitten tuolla Hollolan puolesta. Kiitos Janne. Eli nyt siirrytään hankeosiin, urakkakohtaisiin asioihin. Ja aloitetaan tästä meidän ST-urakasta, Soramäki Pokerainen, mitä Destia, Urakoa ja Pekka täällä edustaa. Muutamalla sanalla, mitä urakka on syönyt, niin tämähän on hyvin perinteinen suunnittelija toteuta urakka, missä tällä kertaa Destia vastaa rakennussuunnitelman laatimisesta ja sitten itse rakentamisesta. Että siellä 8,5 km rakennetaan uutta valtatietä ja paljon sillan rakentamista, missä on päässyt sitten urakoitsija näyttää kyntensä, että miten osaa siltoja tehdä ja suunnittelija suunnitella. Ja sitten on siirretty yli 1 000 000 kuutiomassoja, että hyvin tämmöinen, mitä historian saatossa on valtio teettänyt ST-hankkeita, niin hyvin tyypillinen savotta, missä pääsee urakoitsija sitten vahvuuksillaan toimimaan. Ja tosiaan Destia on urakoitsijana ja sitten Destia on myös pääsuunnittelija ja vähän lisää voimia tuolta sitten hakenut alikonsultteilta Svegolta ja AIS-seltä sitten siltasuunnitteluun, kun niin paljon siltoja on tuossa hankeosassa ja vaativia siltoja onkin ollut. Tosiaan kilpailutettiin silloin 17 vuonna ja valmistelevia töitä lyötiin käyntiin 18 helmikuussa ja rakennustöitä sitten huhtikuussa 18. Ja nyt ruvetaan olemaan loppusuoralla ja valmistuu tänä syksynä sitten. Loppukesästä oikeastaan valmistuu, eikö se näin mene? Tätä me tavoitellaan kyllä. Päästään hyvissä keleissä vielä maaliin. Ja sitten urakkasumma on toi 63,5 miltsiä. Että pikkasen pienempi salotta kuin toi valtaisin puolen homma, missä on sitten tunneleita ja tekniikkaa hirveästi enemmän. Että tässä on enemmän sitä perinteistä rakentamista, niin pikkasen pienemmällä euromäärällä toteutellaan. Mutta tässä kohtaa niin luovutan puheenvuoron urakoitsijalle. Ole hyvä, Pekka. No niin, kiitos. Minunkin puolestani. Tosiaan Nissisen Pekka ja Destialta tässä. Ja hankeosa 1A, tämä Hollolan puoli, josta iso osa on tosiaan Hollolan kunnan puolella. Pikkupätkä sitten siellä lahen puolellakin, kyllä. Ja jos ihan alkuun vähän kerron yhtiöstä ja meidän porukasta, mikä tekee tätä. Jos pystyt seuraavata Kelemua siinä, niin Destia tosiaan on infra-alan palveluyhtiö, Suomen suurin infra-alan keskittynyt palveluyhtiö, ja Aston Capital meitä omistaa vuodesta 2014 lähtien, ja 570 miljoonan liikevaihdolla karkeasti 1700 henkeä töissä, ja kesätyöntekijöitäkin meillä viime vuonna oli se reilu 250 kesätyöntekijää. Tänä vuonna koronasta huolimatta niin tavoitellaan suurin piirtein samoja määriä, että pystytään sitten myös tulevaisuutta tässä vahvistamaan, ja meilläkin projektilla on kesätyöntekijöitä siinä. Ja tosiaan toteutusmalli tässä urakassa meillä, niin ST, eli suunnittele ja toteuta, että tierakennussuunnitelman laatiminen on kuulunut meille, siellä on siltojen rakennussuunnitelmat ja tierakennussuunnitelma. Ja sitten tämä toteuttaminen, että se on ihan siitä lähtien, mehtä oli kaadettuna siinä, kun aloitettiin, että kaikki sen jälkeen on niin kuin täytynyt tehdä siihen. Ja se on meidän vahvaa osaamista kyllä, että siinä mielessä ollaan niin kuin omimmillamme. Ja tuossa viitattiinkin jo alussa, että meillä on porukalla tehty turvallista työtä ja se on meillä jokaisella tavoitteena siinä, että päivittäin päällimmäisenä, että terveenä päästään töistä kotiin, pystytään tekemään tehokkaasti ja turvallisesti työt siellä. Sitä kautta meillä on ne iloiset immeiset siinä, että niin, ja voittava joukkue. Tuossa hieno kuva piti vielä tuon pesäpallon joukkueesta, meidän voittavasta joukkueesta ottaa tuo. Sitten vaan seuraavaan Kelemuun lähdetään
tien päälle niin sanotusti. Eihän tässä ollut mitään hankeosien välistä pesäpalloa. No sen verran pelattiin Timon joukkuita vastaan siinä. Että täytyy todeta, että syy siihen varmaan oli se, että itse en päässyt paikalle. tosi hyvät pelit ja keli oli hieno. Viime syksynä pelattiin silloin. Ja osoittaa sitä, että yhteistyössä tässä tehdään näitä hankkeita porukalla, että on pystytty tuommoistakin tekemään. Tosiaan tien päälle me ollaan niin kuin 2 vuotta ja no nyt toukokuun lopussa 2 kuukautta tulee täyteen. Sitä huhtikuussa 18 aloitettiin, kuokka lyötiin maahan. Ja meillä on 1,5 miljoonaa kuutiota tosiaan siirrelty tavaroita siellä ja aika lailla niin kuin pitkällä ollaan siinä suhteessa, että siellä koko päätien mitta on siinä käytännössä niin pohja-asfaltti tehty ja että nyt aloitellaan sitten niin kuin liikenteenotto asfaltteja, että viimeinen kerros on sitten tehdään 2023 SMA-asfaltti sinne sitten. Että nyt niin kuin valmistellaan päällysrakenteita siihen liikenteenottokuntoon ja siltoja 18 kappaletta on, että 17 betonista ja yksi teräsputki siltä, niin ne on siellä valmiina silleen, että yksityisteillä 4 kappaletta meillä on niin pintarakenteita ne palettiin tässä kevättalavalla. Keväällä ne sillat sitten ja nyt tehdään pintarakenteet ja saadaan liikenteelle sitten yksityisteet sieltä. Ja viimeistelyjä koko tielinjan alueella ja tuossa on kuvassa tuo Soramäen eritasoliittymästä Riihimäen tie, se otettiin viime elokuussa liikenteelle ja sitten marraskuussa otettiin alaokeroisten tie sitten liikenteelle. Se niin sen verran uusilla väylillä on jo. Pienemmät tiet, että uusi valtatie otetaan sitten koko pätkältään liikenteelle. Mistä vaan siinä seuraavalta. Niin tosiaan tässä on vielä merkittävimpiä töitä, mitä tässä kevään kesäaikana tehdään. Että asfaltointihan siinä on se isoin pompsi, että koko 8,5 kilometriä siinä sitten päällystetään samoin rampit ja y-tiet sieltä, että kadut, mitä on vielä päällystämättä, niin päällystellään ja kiveykset saadaan valmiiksi sinne eri tasoliittymiin. Ja sitten turvavarusteita, kaiteita, opasteita, riista-aitoja rakennetaan. Valaistus on pääosin rakennettu sinne, että se viimeistellään ja käyttöönotto testataan. Ja tosiaan niillä 4 yksityistiesillä on pintarakenteet rakennetaan, eli vesieristys ja päällysteet sinne sitten kuntoon. Ja muutenkin kaikki viksaillaan siinä siihen malliin, että meillä sitten on syksyllä jo turvallinen ja valmis tie käyttöön otettavaksi siinä, kun testaus ja tarkastusvaiheet saadaan niin kuin valmiiksi. Siinä on pääpiirteessä, että isot massatyöt on tehty ja nyt sitten niin kuin saadaan niin sanotusti sitä näkyvää paremmin aikaa. Että kun me sitten tien päälle niin sanotusti, että onko tässä siirryttävä tuonne säätieteilijän paikalle. Samalla testataan tekniikkaa, että kaikki toimii edelleen. Lento lähti suunnitelman mukaan, ole hyvä. No niin, joo. Eli toivottavasti siellä langan päässä näkyykin, että tässä lähdettiin Hollolasta Tampereen suunnasta ajelemaan kohti nelostietä sitten uutta tielinjaa pitkin ja ensimmäisenä meillä vastaan tulee Soramäen risteys siltä, jossa on jo siihen tunnelitekniikkaan liittyenkin ihan ensimmäinen valvontakamera sitten, että tietää, jos jotain tien päällä sattuu, niin on jo tunneleissakin tiossa sitten se. Tässä eri tasoliittymän alue tosiaan viime elokuussa otettiin liikenteelle, siinä liikenne rullaa jo uutta Riihimäen tietä pitkin ja ramppia pitkin. Tälle eri tasoliittymän alueelle tosiaan kaiken kaikkiaan 4 siltaa rakennettiin. Ja tämä Soramäen aluehan on Hollolan kunnan uusia sille yritysalueita, että tässä on niinku nyt tämä uusi kehätiekin mahdollistaa niiden paremman hyödyntäminen siinä kunnan alueella. Ja tässä tosiaan jo näkyy tuo
tielinjaus miten se lähtee tuonne niin sanotusti umpimehtään kaartamaan, että vasemmalla tuota voi yläkulmasta nähdä lähes Suurmäen vielä, että tästä perspektiivistä. Tielinjaa lähdetään tosiaan eteenpäin menemään, että harvemmin sitten kun tie otetaan liikenteelle, niin tätä kyytiä pääsee tielinjaa menemään, että kyllä siinä niin kuin satasta henkilöautoilla ja raskaimmalla liikenteellä sitten 80 tietysti, niin painetaan menemään, että nyt on suurin piirtein, oliko tämän 450 vauhtia, mitä yläilmoista käsin mennään. Tässä ensimmäisiä kehäsiltoja, mitkä on tien alittavia yhteyksiä, toimivat muun muassa sitten riista-alikäytävinäkin, mutta tulevaisuutta varten on alikäytävinä Hirvikallion risteysilta tuossa silta numero 3, niin alittaa valtatien. Ja tullaan sitten Hirvikalliolle, jossa on niin kuin tämä toinen isompi kallioleikkaus tässä meidän pätkällä. Soramäki oli ensimmäinen, mistä pari 100 000 kuutiota irrotettiin kiviä. Ja tästä lähes toinen mokoma sitten Hirvikallio takamaan. Isoja kivimääriä, mutta silleen saatiin hyvin kivet tältä hankkeelta, että ekologisesti tehokasta saatiin hyödynnettyä tierakenteisiin. Ei tarvitse lähteä sen kauemmin kuljettamaan tai tuomaan kauempaa. Tässä lähestytään sitten kuvassa nostava uutta eritasoliittymää. Eli tässä eritasoliittymä, jossa on pisarat molemmissa päissä, mahdollistaa eritasoliittymä sitten Hollolan kunnan uusia yritysalueita ja asuntoimintaakin myös, että tästä on yhteys sitten valtatielle ja sitä kautta niin itse kuin länteen, etelä ja pohjoiseen. Ja tuossa tosiaan silta on nostava risteys siltä, se on noin 70-80 metriä pitkä silta, siinä on varaus tuleville moottoritien kaistoille, että siinä on niin kuin nyt mennään yksi ajoudata sitten tuosta toisesta aukosta läpi ja tulevaisuutta varten siinä on myös mahdollisuus sille toiselle ajoradalle. Tässä tosiaan tämä silta valettiin tässä keväällä ja siellä tehdään täyttötöitä. Itse asiassa taitaa olla kaiset työt tällä viikolla jo alkamassa siinä sitten. Päästään pintarakennehommiin. Ja tämmöistä metsämaisemasta muututtiin peltomaisemaan, peltoaukiolle siinä ja lähdetään jatkamaan sitten kohti Lahteen. Ja tässä on vielä täällä asuinalueita Kuusala yksityistie, niin toistaiseksi vielä kulkee tuosta tien poikki, mutta se lähestytään Tikkakallion risteyssiltaa, joka otetaan tässä kesällä sitten käyttöön, niin tulee yksityistie paikallisliikenne kulkemaan sitten täällä Tikkakallion tien kautta. Eli turvallinen ylitys sitten valtatielle. Ja tosiaan tässä on Tikkakallion risteyssilta ja tässä on myös pitkä siltavaraus on tosiaan, että siitä pystytään sitten mahdollisesti toinen ajorata tulevaisuudessa sitten tuomaan sillä ali. Ja tämä on kesällä tosiaan, otetaan liikenteelle sitten, saadaan siellä itse asiassa tänä päivänä oli jo kaidetyöt käynnissä, että pintarakenteet pystytään sitten turvallisesti. Ja matka jatkuu sitten kohti Lahteen edelleen, lähestytään meidän toiseksi pisintä siltaa, Vähäjoen ylikulkusilta. Ja tämä silta ylittää Riihimäki-Kouvolan junaradan, että siinä Allegrot menee ja pendoliinut ali jopa 200 tunnissa ja siitä sitten meidän silta yli menneen ja valtatie jatkossa
tuota, ihan tuolla notkon pohjalla, siellä on noin 30 metriä sillan kannalta sitten tuonne veden pintaan, niin vähän joki menee sillä alapuolella, että 230 metriä pitkä silta rakennettuna tästä laakson yli. Ja siitä päästäänkin sitten tähän patiokalliolle, jossa on meidän yksi patiokallion risteyssilta, joka on yksi yksityistiesilta, ja myös siinä on varaukset tulevaisuuden kaistoille. Ja meidän korkein kallioleikkaus sitten patiokallio, joka on 32 metriä korkea kallioleikkaus siihen. Puhkaisee sitten väylän sitten tähän Luudanjoen sillalle. Eli jatketaan matkaa siinä meidän hankkeen pisisilta 280 metriä Luudanjoen siltä. Ja tämä silta ylittää niin kuin nimensä mukaisesti Luudanjoen, mutta sitten tuo nostavan tien, paikallistien, joka yhdistää sitten näitä kyliä tässä Lahe ja Hollolan kupeissa. Itse asiassa tuossa Luudanjoessa on sitten kunnan raja, että tässä vielä ollaan Hollolan kunnan puolella, ja joki ylitetään, niin ollaan siirrytty sitten Lahden kaupungin puolelle. Ja sitten jatketaan Lahden kaupungin puolella. Ja tälle sillalle muun muassa on tässä peltoaukeella sitten melusuojaukset, melukaiteet tulee jatkuu tässä penkereillä. Ja tuosta kuvasta näkeekin, että osin jo tehty, että tänä kesänä nyt saadaan sitten valaa. Kun taas sitten ruvetaan kirimään vauhtia siinä eteenpäin, niin lähestytään Lintulantietä, joka on myös yksi näitä meidän tänä keväänä valmistuneita siltoja, tai alkukesästä nyt sitten pintarakenteet rakennetaan valmiiksi siihen. Eli Lintulantie ylittää valtatien tässä sitten pikkusen ne okeroista. Ja siinä tosiaan vielä tänä kesänä pintarakenteet rakennetaan, ja yksityistien valmiiksi. Toistaiseksi mennään vielä tuosta tasossa tulevan valtatien yli, mutta tulevaisuudessa sitten turvallisesti valtatien yli. Ja oikealla näkyy Rälssinmäki, ja vasemmalla lähtee jo kaartumaan sitten Okeroisiin ja Metsähämälän suuntaan. Komenta maisemaa näin kevään aikaa. Peltomaisema alkaa jo vihertämään sitten. Taitaa olla tämä video kuvattu tässä ihan viime viikolla. Että toki puuhun jo lehti sitten tullut ihan eri malli. Tosiaan tästä lähdetään taas sitten jatkamaan kohti meidän kolmatta eritasoliittymää, eli Okeroisten eritasoliittymä. Ja siinä niin kuin tuolla näkyy liikenne menee jo uuden sillan yli, uutta siltaa pitkin. Ja tosiaan tässä rampit noustaa alaokeroisin tuohon rampit, ja tuossa on vasemmalla lähtevä rampi sitten Tampereen suuntaan. Ja tässä ylitetään neljällä sillalla tosiaan Porvoonjoki, että pohja-olosuhteelta on haastava paikka oli rakentaa tuossa. Ja siinä nyt kuitenkin kaikki sillat saatu siihen. Pohjavahvistukset oli tässä kohtaa melko massiiviset, että siellä nyt on tiepenkereitä ja olet paljon paalulaattaa rakennettu. Ja tosiaan siinä neljä siltaa, yksi on ramppisilta, yksi on ylimenevä silta, ja kaksi siltaa on joku. Tässä tie muuttuu sitten tähän niin kuin kaupunkimoottoritieksi käytännössä, että nelikaistaiseksi eli 2+2. Tässä vähän matkaa itse asiassa on heti alussa 2+3 kaistaa, kun tuolta
Alavedosten tieltä sitten Helsingin suuntaan. Tuo kolmas kaista on tuossa käytössä. Sitten kun tässä jatketaan matkaa, vähän matkaa tuonne Allianssi-urakan puolelle, Valtari-urakan puolelle, niin siinä on hetken matkaa sitten 3+3 kaista. Että siinä välityskykyä sitten on riittävästi kyllä liikettä, niin kaupunkialueella. Ja tuossa vasemmalla puolella tuossa päivetulla mailla on saatu tehtyä sitten hyvät melusuojaukset tuohon, isot meluvallit sitten näiden ympäröivien asutusten suojaksi. Tässä lähestytäänkin sitten meidän uraka loppua, mutta tie jatkuu vielä sitten. Mustia kaistoja tässä on. Mustemmat kaistat on tänä keväänä päällystettyä, että harmaammat on sitten vähän pölyttynyt tuossa talven aikana, ja että osa pystytty jo viime syksynä sitten päällystelemään. Mukava on näköinen video. Oli tuttuja paikkoja. Tuttuja paikkoja, kyllä. Paljon siltoja ja... Mukavassa kevästä säässä lennellyksiä. Kyllä. Se on joskus toukokuun puolesta välistä. Joo, kyllä. Jeps, kiitoksia Pekka. Sittenhän hypätään eteenpäin seuraavaan hankeosaan. Janne voi jatkaa tästä. Joo, ei mitään. Siinä oli hyvä pätkä Pekalta sieltä tarinat sieltä. Ja katsotaan sitten, Timolle tuli haastetta siinä nyt sitten omaa videoa, mikä päästään lentelemään tuo loppupätkä kohta tuosta läpi. Mutta katsotaan samalla lailla sitten tästä meidän hankeosa 1B:stä, eli tästä Allianssi-urakasta, mikä on tuolta niin Okeroisten eritasoliittymän niin itäpuolelta sitten tuonne Kujalaan nelostielle ja sieltä eteenpäin tuonne Joutjärven eritasoliittymään. Siellä me oikeastaan rakentajakumppanina niin Timo Skanska Infralta ja sitten Afri Finlandi on suunnittelijakumppani siellä. Katsotaan JP tuon seuraava kalvo sieltä siellä tarkemmin tämä. Eli oikeastaan niin kilometreistä meillä on täällä Allianssi-urakassa, niin meillä on vain 300 hankkeen kilometreistä, eli Pekka tekee ne kaikkein isoimmat kilometrit sieltä. Mutta sitten Allianssi-urakka oikeastaan toi, missä meillä on koko hankkeen matkalta, niin rakennetaan siellä sitten asukkaiden rajanaapurina kaupungin ympäristön keskellä sieltä. Kaiken kaikkiaan siltoja se on täälläkin, ja taitaa tulla Porvoonjoki vielä tutuksi tuossa Timonkin videolla sieltä, että Porvoonjoen yli koukitaan aika monella sillalla, ja sitten vielä ELY-keskustossa korjailikin meidän hankkeen kyljessä yhden Porvoonjoen ylittävän sillan sieltä. Et siellä se mutkittelee tyypillisesti ja on löytänyt tämän tiekäytävän monessa paikassa sieltä. Porvoonjoen tie. Niin näin, sekin löytyy hankealueelta se Porvoonjoen tie, mutta muuten niin kuin sen Porvoonjoen yli mennään monesta kohtaa. Jes, mutta tuolta näette sitten videolla ne pari kappaletta maantietunneleitakin, missä ne oikeasti sitten sijaitsee tuolla kartalla. Mutta urakkamuotonahan meillä on tässä Allianssi-urakka sieltä, eli suunnittelija ja tilaaja ja rakentaja sitten yhdessä muodostama allianssi sieltä, missä sitten niiden tavoitteiden mukaisesti yritetään tehdä, ja sitten ne meidän yhdessä asettaman tavoitekustannuksen alapuolelle vielä päästä sieltä. Tuo 17 vuosi oli meillä aika isojen hankintojen vuosi, eli kaikki nämä meidän isot rakennusurakat on kilpailutettu silloin 17 kevään aikana. Eli silloin niin sitten rakentajilla kuin tilaajillakin, niin kaikilla oli kalenterit aika täynnä näitä tarjouskilpailuja ja niiden järjestämistä sieltä. Ja silloin nämä hankinnat sieltä. Ja sitten heinäkuussa lämpimällä hetkellä 13.7. niin silloin sitten se ensimmäinen kehitysvaiheen sopimus, milloin sitten ruvettiin tätä hankelaajuutta sitten Skanskan ja silloin Pöyry Finlandin, joka nyt sitten Afrina nykyään, niin heidän kanssa tekemään eteenpäin. Ja sitten yhteisymmärrys tavoitekustannuksesta ja laajuudesta, niin sitten tuolla 18. toukokuun loppupuolella. Eli vuosi sitten reitä kohta. Kyllä, kohtaa 2 vuotta. Joo. Kova kiinniottaminen. Pekka pääsi muutaman kuukauden aikaisemmin siellä rakentamaan maastossa siinä, mutta eiköhän sitä rinnalle päästään niin, että kehä tietysti yhtenä pakettina aukeaa ohi sieltä. Ja edelleen se sama valmistumistavoite siellä, että siellä sitten loppuvuodesta joulukuussa. Ja oikeastaan tähän niin kuin Valtarin laajuuteen, niin tähän kuuluu sitten nämä tunneleiden teknisten järjestelmien toteuttaminen koko tämän hankealueen alueelle. Että Pekan urakka tuolla mahdollistaa ne kaapeliyhteydet, putkitukset ja kaapelikaivot ja jalustat sinne, mutta sitten
tällainen Hurrikaanin sisällä, niin tehdään ne kaikki tekniset järjestelmät ja vastataan siitä, että ne saadaan toimimaan sitten sieltä. Tuommoinen noin pitkä, yli 172 miljoonaa on se tavoitekustannus, sitten, minkä alapuolelle on tähtäin sitten päätty loppukustannusten osalta tässä hankkeessa. Tässä oli oikeastaan perustiedot siitä, niin sitten päästään Timo irti kertomaan sieltä omat tarinat. Ole hyvä. Joo. Sen mitä Pekka mainosti omaa firmaa, niin kai munkin on pakko sen verran sanoa, että Skanskalta, jos tarvitset kotia tai kehätietä, niin pystymme semmoisen toimittamaan. Ollaan Allianssissa, niin ei nyt lähdetä tässä nyt enempää sitten mainosta tekemään, mutta mennään eteenpäin vaan. Eli meillä on siellä pikkasen listattu nyt sitten töitä tälle kesään. Eli sama juttu, tietysti 2 vuotta on nyt tehty töitä siellä. Pikkasen tietysti valmistelevilla töillä aloitettiin silloin 18 vuonna, mutta täysrakentaminen tosiaan 2 vuotta ollut nyt käynnissä. Ja nyt tämä kesä on tietysti se, jolloin se näkyvin vaihe sitten kaupunkilaisille siellä rupeaa tulemaan. Eli sieltä saadaan näitä poikittaisyhteyksiä sitten takaisin käyttöön. Eli tuo Helsingin tie on nyt ollut kiertotiellä siellä viime syksystä lähtien ja ihan tässä lähiviikkoina se sitten pyritään saamaan takaisin sille vanhalle linjaukselle. Sama koskee sitten Porvoojoen tietä ja Luunantaustan katua sitten, joka tuossa Luunantaustan katu tuossa juhannuksen jälkeen ja kesän lopulla sitten päästään uudelle Porvoojoen tielle ajamaan sitten Patomäen tunnelin ylittö, joka tässä kuvassakin näkyy. Mut muutenhan se on tosiaan viimeistelytöitä, eli asfaltoinnit meilläkin nyt on suurelta osin vielä kesken ja sitä kantavia kerroksia ja jakavia sinne nyt pari aikaa ovat siellä tekemässä ja asfalttia perään ja valaistukset ja kaiteet ja tiemerkinnät ja vihertyöt, niin siinähän se sitten alkaa olemaan. Melusuojauksia on sitten kanssa tänä kesänä vielä, siellä on vallia tekeillä useammassa kohtaa ja sitten melukaidetta. Ja tunneleiden täyttötyöt, eli tosiaan Patomäen kenttä on osittain jo täytettykin, mutta sitten Liipolassa meillä on täyttötyöt välitunnelissa nyt käynnistynyt ja sitten nämä päätytunneleet osuus on sitten myöhemmin kesällä sitten tuossa. Sitten meillä oli, mennään vaan seuraavaan, niin viherrakentamisesta, eli tämähän se nyt on varmasti se asia, joka monia teistä kiinnostaa. Eli me on aloitettu Kujalan alueella puitten istutuksia ja tuolla Laureella Orvokkitien vallia on istuteltu ja hyödynnetään nyt tätä kosteita maaperää. Osa istutuksista täytyy sitten tehdä tuolla syksymällä, jotta varmistetaan sitten, että ne lähtee hyvin sieltä kasvamaan. Mutta kylvöjä luiskiin ja muuta istutustyötä siellä nyt on paljon tänä kesänä luvassa sitten. Eipä siinä, mennään eteenpäin ja katsotaan toi meidän pätkän video sitten. Eli tosiaan jatketaan siihen, mihin Pekka lopetti, eli Jokeroisten Vilikulan väliin. Siinä oikeastaan noilla kohtaa, mihin asfaltti loppuu, niin hyvät peräjäkin löytyy siitä. Ja jokunen sauna, jota ollaan nyt vietetty sen takia, että sitten tienkäyttäjät ei tulisi huomaamaan, että missä se raja siellä sitten valmiilla tiellä kulkee. Eli kyllä tarkoitus on, että asfaltit kohtaa silläkin kohtaa, että korekoit siellä vaihtoehto ja suunnittelu. No tässä ollaan sitten tosiaan Porvoojoen ylitte ensimmäisiä siltoja. Tässä on nyt viime syksynä. Viime kesänä aloiteltiin näitä siltojen perustuksia ja niitä on tuossa talven aikana valeltu tänne. Kaikkiaan 4 kappaletta tähän eritasoliittymän länsipuolelle. Siellä on nämä valkoiset suojateltat, osa niistä on jo tuosta isomman sillan päältä purettukin pois. Eli teltat on siellä tämän eristystyön suojana, eli siellä tämä pitovikerki levitetään sitten betonikannen päälle, kun betoni on saavuttanut riittävän kuivuuden. Ja sen jälkeen sitten suojat betonit ja
asfalttitie, jos sitä pintarakenteet tulee sitten perässä. Tässä etualla on nyt tosiaan tämä poikittaisyhteys, eli tämä vanha Helsingin tie 140, joka tosiaan kiertotiellä menee tota jo lopumista ramppia ja tätä eteläistä 12 tien ajorataa pitkin. Siinä on ollut tosiaan syksystä lähtien, mutta otamme sen nyt tuossa sitten tosiaan vanhalle linjaukselleen takaisin ja pääsemme nyt sitten viimeistelemään täältä nämä luiskatyöt Porvoonjoen ympäristössä. Eli tässä on tämä Porvoonjoki, joka me siirrettiin silloin aikanaan jo uudelle linjaukselle, että päästiin tekemään nämä sillat, mitkä siinä nyt on tosin jo liikenteelläkin. Tässä myös tämä Nikulan katuyhteys katkee sitten tällä, tai palautuu sille alkuperäiselle paikalle. Paljon tälläkin osuudella on nyt semmoista työtä, mikä ei enää näy siellä, eikä tälläkin oli pohjavahvistuksia, pohvaalulaattoja ja kevennysrakenteita aika paljon, että nuo sinne kevytsoira penkereitä moneen paikkaan ei jatku. Ne on nyt siellä piilossa ja meitä ei sitten jälkipolvet sieltä enää tiedä, että se on sitä geotekniikan elämää. Heidän kätteensä jäljet ei näy sitten paljon enää muuta kuin ehkä sitten ainakaan ei toivota, että minkäänlaisia heittoja tulee. Meillä on vaikka muudet sitä voida suunnitelmassa. No sitten mennään Porvoonjoen tien ylitse, eli tämä yhteys tulee sitten siirtymään tuonne tunnelin länsipään ylitse sitten lopputilanteessa. Siellä on vielä tuo yksi pieni kehä siltä kuvan oikeassa laidassa. Meillä rakenteilla siellä on valu itse asiassa tällä viikolla, ensi viikon alussa. Ja sitten Porvoonjoen tieltä mennään tosiaan tunnelin tästä päästä yli, että siellä on siirtymälaattojen teot käynnissä vasemmassa laidassa. No, tämä on tosiaan sitä Patomäen kenttäaluetta, joka nyt sitten lopputilanteessa palautetaan siihen jalkapallokäyttöön. Juniori pääsee potkiin tänne palloon sitten aikanaan. Käytännössä täyttötyö etenee niin, että me saadaan tuo tunneli peittoon syksyyn mennessä ja sitten ensi kesänä viimeistellään tätä aluetta vielä. Eli ensi kesäksi ei kannata uusia jalkapallokenkiä, että tätä kenttää varten ottaa vielä. Sitten on tämä Luhdan taustan katu tässä. Tässä meillä oli isot kevytsoirapenkirjat molemmin puolin tunnelia, mutta nekin on nyt siellä ja osin kivityöt aloitettu. Ja tosiaan juhannuksen jälkeen tavoitteena tästä sitten siirtää liikenne takaisin tähän. Todennäköisesti otamme tuon kevyen liikenteen pikkasen aikaisemmin siinä jo, niin loppuu tämän kiertotien kautta kulkeminen sitten ja me päästään viimeistelemään sitten tämä asfalttipinnat tässä sitten yhteen launeelle asti. No launeella on ollut vähän hiljaisempaa tämän talven ajan, mutta nyt tässä keväällä aloitettiin sitten tämän meluvallin rakentaminen tässä etualalla. Jos ihmettelette, mitä tuo musta tavara siinä on, niin se on tämmöistä rengasleikettä, jota käytetään sitten keventeenä, jotta saadaan tuosta vallista riittävän korkea ja hyvä melusuojaus sitten tuonne asukkaille tuolla taustalla. Yli 6 metriä korkea tuosta tien tasausviivasta tulee sitten vallinharjalle. Siinä oikealla näkyy jääkuvasta pois meidän muuta varastoja, eli me ollaan tehty kasvualustaan tästä hankealueelta löytyneistä pintamaista ja vähän jalostettu sitä ja hyödynnetään se sitten näissä viherrakentamisessa sitten luiskien osalta. Ja siellä niitä muuta kasveja näkyykin levitettynä tuolla kaistojen välissä ja saadaan siemenet perään ja nättiä vihreitä sinne sitten syksyllä. Kenties ne on sitten vihreänä vielä kun liikenteelle kyllä tai riippuu talvesta, onko meillä muuta silloin. Launeella tässä eri tasoliittymä vieressä, eli tämä oli sitä masterikenteen osuutta, tämä silta, me liitytään näillä rampeilla tähän tällä kevyen liikenteen yhteydellä. Viime kesänä rakenneltiin tähän sitä pohjavesikaukaloa, joka pieninä viivoina näkyy nyt tuossa kuvan alareunassa ja siinä on vielä noin meidän pumppauskaivot jäljellä, 3 kappaletta, millä me alennettiin sitä pohjavettä, mutta pohjavesi on nyt noussut sinne viime talven aikana sitä lopulliseen korkeuteen. Sitten ajokadun
silta siinä. Ajokadullahan me nyt sitten tehdään myös tänä kesänä, aloitellaan tuossa koulut. Vaikka olivatkin pitkään tauolla, niin ei aloitettu töitä, kun ei tiedetä, miten se jatko menee. Mutta nyt kesälomat alkaa, niin tehdään sitten ne ajokadun lopputyöt siinä risteysalueet olivatkin tien alueella valmiiksi. No, pikkuhiljaa aletaan lähestyä sitten Liikolan mäkeä ja hyvin näkyy nyt nämä meidän tunnelit, joilla, betonitunnelit, joilla me liitytään tähän itse kalliotunneliin. Kalliotunnelithan valmistui silloin, vietettiin tervajaisia vähän reilu vuosi sitten. Mutta siellä on nyt sitten kovasti tehty vuositöitä kallion sisässä eristysrakenteen ja sitten tunnelin putkistojen kanssa ja tekniikan asennusten kanssa. Siellä on tämmöisiä yhdyskäytäviä ja teknisiä tiloja, joita on sitten rakenteltu kiivaasti koko talve. Eli tosiaan nämä betonitunnelit tulee peittymään maalla ja tähän päälle tulee se kevyen liikenteen yhteys sitten tuonne kylän alueelle. Tunnelista ei ole tämäkään tuollainen videokuva ja uskaltanut ajaa. Mielellään näytettäisiin sieltäkin kuvaa, mutta siellä on käytännössä nyt asfaltit alkoi myös tänne eteläiselle tunnelille. Alkaa itse asiassa huomenna. Kantavat kerrokset on sinne ajettu pohjoisessa tunnelissa. Meillä on asfaltti siellä ja tekniikan miehet asentelee nyt sitten lopullisia valaisimia ja loppuja johdotuksia sinne. Tosiaan louhintatyöt on nyt ollut sitten tämän tunnelin osalta jo hyvän aikaa tauolla. Siellä on ollut näiden perusrakennepulttien korauksia ja tällaisia talven aikana käynnissä, että jos jotain ääntä on saattanut silloin tällä koreaania olla, mutta louhintoja ei ole viime kesän jälkeen meillä ollut näiltä osin. Ja sitten matka jatkuu, niin päästään välitunnelille, eli tässähän tämä kallio ei riittänyt, kalliomitepaksuus tällä kohtaa, niin tähän kohtaan sitten tuli betonista tunnelipätkät ja ne on siellä nyt muulta osin valmiit. Pikkasen on noin liitoskohdat tuolla. Pitää vielä valaa noin kaulukset tuonne kalliopintaan kiinni, mutta toisesta päästä me on jo täyttötyöt tässä aloiteltu. Eli tavoite ne sitten palauttaa tuossa ensi talveksi jo kulkuyhteydet tuosta sitten takaisin sitten vapaa-ajan käyttöön. Hiihtoreitit siinä. Kokonaisuudessaan tämä tunneli oli sen kilometrin verran sitten näiden betonitunneleiden kanssa pitkä. Ja itäinen suualku siellä, meillä on kaksi betonivalua jäljellä, eli käytännössä nämä kaarivalut, mitä siinä äskeisessä suualkossa nähtiinkin. Tehdään maanantaina toiseksi viimeinen ja siitä noin viikon päästä sitten seuraavaksi. Sitten meillä alkaa olla betonivalut rakenteen osalta aika pitkä. No, Kujalan alue otettiin silloin viime joulukuussa käyttöön. Ja mutta siellä on nyt jatkettu sitten hieman noita viimeistelytöitä, eli Nelostiellä on ollut meillä järjestelyjä ja siellä on tehty multaustöitä, reunamuuspiirin täyttöjä ja ajoratamaalauksia on nyt käyty siellä vielä laittamassa sitten. Ja tosiaan tällä alueella on näitä viheltöitä enemmänkin, eli tuolla näkyy tuollaisia läikkiä kuvassa siellä täällä, niin on tehty sitten näitä puistutuksia. Täällä meillä on isot alueet, viirealueet sitten, mitkä pitäisi olla viimeistöltä. Sitten meidän pisin silta tässä, me hävitään tässä siltikisassa vitassa vähän, mutta haastavampaa paikkaa tehtiin. Ainakin autoliikenteinen. Se on kyllä ennustavan tien periaatteessa. Siinä meillä on vielä eristystyöt sitten tälle kesään, ja kun päästään sinne Nikulasta, niin tullaan teltan kanssa tähän järjestetään tämä. Ja viimeistellään siihen kuntoon, että saadaan sitten liikenne rullaamaan täältä yhtymään Nelostien. Eli tämähän nyt sitten 12 tie lainaa vähän Nelostien linjausta tästä omina kaistoina, eli mennään kolmella kaistalla sitten tuonne Joukijärvelle. Ja sitten sieltä pääsee jatkaan Kokolaan sitten.
pitkistä aikoja ollaan tuossa kesän aikana, tai kevään aikana viimeistelty sitten lopulliseen kuntoon tuolla. Ja pienet korjaustyöt meillä vielä tuossa saumoja ja siipimuuja noiden ratasiltojen osalta käydään tuossa tulevat näkyvien tienkäyttäjillä sitten vielä liikennejärjestelyillä tässä kesän hyvinä keleinä käydään hoitamassa loppuun. Mutta hyvin näyttää liikenne sujuvan sielläkin. Ja paljon kiitosta ainakin raskaalta liikenteeltä tämän Kujalasta, että se oli yhtymä käyttöönä tuossa arvioitte toi. Haitvallin liikenne sujuvoitu aika paljon siitä ja nopeutti sitten. Niin kaikkien täytyy käydä tuolla Joutirveen liittymässä kaupunkiin päin suunnattaessa koukkaamassa. Tällä osuudellahan me viime syksy oli pitkä ja hyvä vauha. Saatiin tänne sitten lopullinen asfalttipinta, eli täällä se S-makeus on, eli nelostielle ei nyt sitten tämän hakeon osan puitteissa tule tänne, että sitten mennä sitä erikseen tekemään. Ely-keskus sitten aikanaan kunnossa pitää katsoa, koska on uusi kestävä. Kujalan kadusta meille ei tarvitse videota. Sinne asti ei lentänyt meidän tuonne. Joo. Eli jos ihmetellään, niin meidän hankeosa toteuttaa nyt sitten sen Kujalan kadun jatkoon tästä eteenpäin, eli siellä on sitten valleikkaustyöt käynnissä siellä ja kohta puoliin aloitellaan sitten vesihuoltolinjan rakentamista sinne. Kiitos. Jes, kiitoksia Timo. Siinä oli aika hyvä pätkä taas tarinat siitä, että mitä siellä rakentamisen osalta tapahtuu. Tämä siltakilpailu on vähän tämmöinen lajivalintakysymys siinä, että puhutaanko metreistä vai kuutioista, että taitaa Valtarin puolella kuutioissa kuitenkin saman verran kuin Pekan kaksi isointa siltaa yhteensä, mutta jos pituuksista puhutaan sitten tietysti niin kuin siellä Hollolan puolella viedään voitto sen. Mutta tämä on ehkä hyvä tämä pieni leikkimielinen kilpailu tässä, niin se on aina hankkeen parhaaksi siinä, kun pikkasen aina sitten kokeillaan päästä kaverin ohi siinä eteen. Kannustaa aina parempiin suorituksiin. Kyllä, näin se menee, mutta hyvässä hengessä se on mennyt joka kerta siellä. Katsellaan sitten meidän kalvoja vielä vähän matkaa tuosta eteenpäin, ennen kuin sitten päästään sinne teidän kysymyksiin. Meillä on nyt pelkästään näiden kahden ison hankeosan rakentajat täällä mukana, mutta mä kertoin tuosta pikkasen tästä meidän hankeosa kakkosesta, eli tästä kokonaisuurakasta, missä Suomen maastorakentajat on meillä toteuttajakumppanilla sieltä. Niin katsotaan sieltä tuo infotia kanssa sieltä. Eli tämä hankeosahan sijaitsee tuolta Nelostieltä sieltä Renkomäen ABC:n kohdalta Renkomäen liittymästä, niin tuommoinen 3 kilometriä pohjoiseen sieltä, missä sitten parannellaan. Ollaan rakenneltu toinen ajorata siihen rinnalle ja jatkossa sitten 2+2 kaistasena sieltä. Kaiken kaikkiaan 10 kappaletta siltoja sinne, mistä tosi moni tukee sitä kävely- ja pyöräilyn yhteyksiä. Eli Lahtihan on innokas kävelyn pyöräilyn edistämiskaupunki sieltä, niin hyvä tasoinen niin kävely- ja pyöräilyn eteläpohjoissuuntainen pääreitti tulee sieltä. Tämä toteuttaa tämmöisen kokonaisurakkan, eli Pekan urakassa, kun tuolla niin rakentaja vastasi itse rakennussuunnitelmien tekemisestä, niin tämä kokonaisurakassa sitten tilaaja on teettänyt itse tuon rakennussuunnitelman, ja sitten siellä maastorakentajat vastaa tästä rakentamisesta maastossa. Meillä on Rambollin tekemä rakennussuunnitelma tässä hankeosassa. Tämä on myös niitä urakoita, mikä on silloin 17 vuoden keväällä kilpailutettu sitten kahden muun hankeosan kanssa yhtä aikaa sieltä. Ja ensimmäisenä lähti sitten siellä muskekkasan päällä lapioittiin hankkeen alkupaukkoja ja ensimmäisiä lapiollisia, mitä tässä hankekokonaisuudessa toteutetaan sieltä. Valitettavasti me ollaan aikataulusta jäljessä tämän hankeosan osalta, eli siellä oli tavoite, että 19 kesällä niin tämä rakentaminen saadaan valmiiksi, mutta nyt sitten oikeastaan niin laatu on pidetty siinä etusijalla ja tänä kesänä joudutaan sitten vielä jonkun aikaa tekemään viimeistelytöitä, että saadaan sitten sen suunnitelman mukaisena se hanke toteutettu liikenteelle sieltä. Ja kokonaan tarvitaan tämmöinen vajaan 20 miljoonan urakka menossa sieltä. Jes, sitten jatketaan matkaa eteenpäin. Nyt me ollaan oikeastaan saatu käytyä tästä sitten koko tämän hankekokonaisuuden tilannekuva läpi ja kuultu sitten rakentajien tarinat tuosta tekemisestä sieltä. Meillä on varmaan sitten aika silleen, että me päästään sitten syventymään
tein esittämiin kysymysten äärelle sieltä. Sen verran, jos siihen tosiaan vaikka valmistajalakkaan siellä näkyy niin kuin kuulijoille ja katselijoille, että vaikka valmistajalakkaan olemaan aika paljon ja pitkästikin siellä, niin ihan se on vielä työmaa-aluetta ja tuota, niin se on turvallisuuden takia, niin sinne meneminen on kielletty koko työmaa-alueella. Se on niin kuin hyvä muistutuksena tuossa. Joo, toi oli äärimmäisen hyvä nosto sieltä. Eli ne tietysti ne väylät, mitkä on avattu liikenteelle, niitä voi käyttää, mutta se selkeä työmaa-alue siellä, niin otetaan pysyä sieltä pois. Sitten loppuvuodesta pääsette kaikki sieltä tienkäyttäjinä tai sitten jalankulkijoina pyöräilijöinä liikkumaan. Ja sitten kun päästään saada avattua väylät liikenteelle, niin nyt siellä vielä sitten isoja koneita liikkuu. Ja ei ole kaikki kaiteistukset paikallaan, niin vaan sitten perehdytetty. Mutta sitten meillä on varmaan ennakkoon esitettyjä kysymyksiä. On joo, ja te ette näkään täällä satelee tykkäyksiä välillä teidän puheen välissä, mutta ennakkoon esitettyjä tykkäyksiä. Ei tullut Timo sydämiä. Joo, hei, täällä kysytään sellaista, että tuleeko Apilakadun päättyvään tieosuuteen mitään aitaa kautta meluaitaa tai muuta suojaa, vai jääkö tie auki huoltoajolle? No, puhutaan niin kuin eteläpuolen ajorataa, niin sitähän se meluvalli tulee jatkumaan nyt kiinni sinne tunneliin asti, mikä siinä koulun kohdalla on. Eli sieltä kautta ei kehätielle ole tietysti tarkoituskaan kulkea, mutta valli tulee eteen ja sinne tulee tämmöinen paikkialue sitten, josta pääsee näille ulkoilureiteille. Pohjoispuolella sinne tulee tämmöinen kääntöalue, josta on sitten kulku tämmöiseen tunnelien jätevesialtaalle huoltotienä. Toki myös sitten sille kevyen liikenteen yhteydellä sinne Nikkilään. Sitten kysytään, että ennakkoon kysyttiin, että kehätie valmistuu tämän vuoden aikana, mutta joitain viimeistelyjä ja asfaltointeja jää seuraaville vuosille. Voisiko tätä vähän avata, eli onko tiellä jo tänä vuonna täydet nopeudet käytössä ja näkyvätkö tulevien vuosien lisätyöt jotenkin tien käytössä? Jes, mä voin tuohon oikeastaan vastata tuon osalta. Eli silloin kun me avataan tämä tie liikenteelle, tämä kehätie joulukuussa, niin silloinhan se kehätie tulee aukeamaan niillä ihan normaaleilla nopeusrajoituksilla, eli sillä 100 rajoitusnopeudella siellä Hollolan puolella. Ja sitten kun tullaan tänne 2+2 kaistaiselle osuudelle tai alkuun niin 3+3 ja sitten lopussa niin 2+2 Lahden puolelle, sitten ajellaan sitä 80. Oikeastaan niin kuin Valtarin urakan puolella, niin ensi kesänä tehdään vielä viimeistelytöitä ja vihertöitä, varsinkin siellä Patomäen kenttäalueella ja sitten maa-ainisten sijoitusalueilla. Ja sitten molempien urakka-alueiden osalla se 23 vuosi on semmoinen päällystyskesä, milloin sitten tehdään se 5 sentin paksunen laatta sinne niin hankealueille päästä päähän sieltä. Silloin tietysti kun asfaltoidaan kaikki kaistat sieltä, niin silloin siellä on nopeusrajoituksia ja järjestelyjä, mutta että se nyt ei kuitenkaan ole sitten kauhean pitkäkestoinen se päällystys. Muuten pääsee ajelemaan sitten häiriöttä sitä kehätietä läpi. Ihan hieman pitää täydentää. Voihan olla, että on talvirajoitukset joulukuussa voimassa, että se on 80 se nopeus, millä avataan, mutta kesällä sitten satkuu taas. Kyllä. Ja Lahden puolella ajetaan 80 kaikissa tilanteissa. Siellä ei sitten enää talvirajoitukset puressa. Hyvä tarkennus siellä. Kiitos. Sitten tällainen kysymys. Miten suojataan Saksalan alue meluhaitoilta Joutjärven liittymän kohdalla, kun hakattiin aukeaksi metsät, jotka ovat suojanneet liikennemelulta, ja sitten siinä on lähimmät kerrostalot linnuntietämän kilsan päässä? No varsinaisen Joutjärven tasoliittymähän meillä nyt ei ollut toimenpiteet, että me on rakennettu ne lisäkaistat sinne asti. Varmaan kysyjä tarkoittaa enemmän, niin Pujalan alueeltahan metsää poistettiin, mutta korvaava puustoa sinne nyt istutetaan, ja toki tämä on melulaskelmissa huomioon otettu, että sillä ei vaikutusta sinne ole sitten tällä tilanteen muuttumisella. Sitten ollaan vielä siellä Pujalan päässä. Sama kysyjä kysyy vielä, että toiseksi liittymät tulivat vanhan radan kadun jatkeeksi ja katu on lähes suora ja tasainen, niin miten sieltä saadaan estettyä meluhaitat? No, tämäkin on tietysti just siinä meidän hankerajalla, eli se on kaupungin katua siitä eteenpäin, eli totta kai ajonopeudet rajoitusten muodossa ja muut, millä sitä pyritään sitten katualueella. Sillä taitaa 50 olla nopeusrajoitus, yleisnopeusrajoitus. Ne on ne pääasialliset keinot sillä.
Ja seuraavakin kysymys koskee samaa. Laitetaan kysyjän kysymys eteenpäin Lahden kaupungilla. Meillä on nämä yhteystiedot tähän näin. Mutta sitten saadaan kysymyksiä tästä liven aikana tulleita. Milloinka Luhdan taustan katu tulee valmiiksi pohjoisosaltaan? Se tulee siis toki kaupungilla, eli tämä osuus, mikä me tehdään tässä, niin se avataan nyt kesäkuussa siellä loppupuolella yhdistyksen jälkeen liikenteellä, mutta kaupungilla on tähän suunnitelma, miten se parannetaan sitten tästä meidän urakka-alueelta pohjoiselle, mutta mä en osaa nyt siihen suoraan sanoa, miten se etenee. Se oli suunnittelussa käsittääkseni vasta. Meiltä kysyttiin siihen jotain lähtötietoa. Joo, kyllä ei ole vielä ihan siinä, mutta että meidän osaltaan sitä liikkumaan pääsee sitten kuitenkin, niin kuin, tässä jo kuitenkin lähiviikkojen jälkeen sieltä juhannuksen korvella. Entä koska Helsingin tie avataan taas liikenteelle? Joo, niin tuossa kalvoissa viittasin, että kesän alussa, ja kyllä se nyt ihan tässä lähiviikkoina tulee tapahtumaan, ja siitä tulee kyllä tiedote sitten ennakkoon, niin osaa varautua siihen. Joo. Sitten Liipolan tunnelin alueelta niin kysymyksiä, että millä aikataululla Liipolan tunnelin länsipään läjitysalue maisemoidaan? Tarkoitus on aloittaa näiden Liipolan alueella olevien ulkoluureittien loppuun saattaminen, ja siihen liittyy juurikin tämä läjitysalue siinä kyljessä, niin loppukesästä. Eli kyllä meidän tavoite on, että se syksyyn mennessä olisi valmiina sitten, joten talvena pystytään sitten käyttämään niitä ulkoluureittejä. Sitten oli tunneli näistä harjoituksista ja testauksista. Täällä kiinnostaa myös se, että harjoittelijat on myös vapaa-palokunnan tunnelissa. No oikeastaan tuosta pelastusharjoituksista, niin me mahdollistetaan ne harjoitusolosuhteet siellä ja toteutetaan se tilanne sinne, mutta sitten pelastuslaitos itse määrittelee sen, että ketkä heiltä harjoittelee. Hyvin tyypillisesti niin niihin harjoituksiin osaltaan niin vapaaehtoiset palokunnat osallistuu sitten. He saattaa olla liikenteen ohjaustehtäviä siellä tai sitten pitkäkestoisessa tilanteessa sammutusveden kuljetustehtäviä siellä, mutta että käytännössä niin kuin pelastuslaitokset ja sieltä sitten tilannetta johtava palopäällikkö on se, joka määrittelee sen, että mikä on se harjoittelun laajuus. Mutta meille hankkeena me mahdollistetaan sen harjoituksen läpivienti siellä. Rakennetaan vähän rekvisiittaa tunnelia, taitaa meillä olla siellä muutama savukonekin sitten, että tehdään sitä ihan oikein näköinen tilanne, että ne on semmoisia todellisessa tilanteessa harjoitellaan siellä, käytetään oikeasti vettä ja pelastetaan sieltä sitten potilaita turvaan. Ja siitä varmaan tulee lisää tietoa sitten vielä syksyllä. Kyllä, me ei valitettavasti voida tietysti yleisö ottaa sen pelastusharjoitukseen, mutta kyllä me nyt niin kuin ainakin mahdollistetaan medialle siellä läsnäolo, niin päästi sitten myöskin katsomaan sieltä ja joku videopätkä kyllä ilman muuta kuvataan. Facebookin sisältö otetaan. Kyllä. Hyvä. Sitten päästään toiseen päähän, eli Hollolan päähän kehätietä. Katsotaan, onko tähän vastausta. Onko suunnittelussa varauduttu toteuttamaan myös Soranäki-Jokeroinen, eli Hollolan pää, 2+2-kaistaisena, ja kuinka paljon kyseinen projekti tulisi maksamaan? Siis kuten Pekka tuossa omassa showssaan esitteli, niin sillathan on tehty siten, että se toinen ajorata on mahdollista tehdä siihen viereen, että on varauduttu toiseen ajorataan Soramäki-Okerainen välillä, ja hintalatusta ei ole tietoa, sitä ei ole laskettu vielä, että sehän on tiesuunnitelmavaiheessa joku arvio siitä ollut, että Janne saattaa muistaa paremmin, että mikä oli sen ajan hintalappu, jos muistaa. Sehän on oikeastaan niin kuin se on ihan ensimmäisessä yleissuunnitelmaratkaisuissahan se on ollut 2+2 kaistainen läpi asti, mutta nykyisillä liikennemäärillä ja nykyisten liikennemäärien kasvuennusteilla, niin se ei ole vielä vuosikymmeniin ajankohtainen se toinen ajorata sinne. Ja se on tietysti niin kuin hankala sanoa, että mitä se 30-40 vuoden kuluttua maksaa, mutta tällä hetkellä ei ole tarkoituksenmukaista käyttää rahaa siihen, että se odottaa sitä varsinaista tarvetta sinne vuosikymmenet. Mutta silloin tiesuunnitelmavaiheessa on taidettu puhua jostain 40 miljoonan euron hintalapusta. Siihen aikaan? Se on silloin tietysti 15 vuonna, mutta että nämä hintalaput on hankalia, ne lähtee elämään, ja sitten kun mennään eteenpäin, niin kahvikuppikaan ei enää sitä euroa maksa monessa paikassa vaan se hinnat sitten vuosien saatossa kehittyy, ja sitten aina kun tutkitaan lisää olosuhteita ja rakennetaan sitten aina se lisätieto, niin lisää sitä tuskaa siinä. Harvoin käy niin, että lisää tutkimalla olosuhteet paremmin selvittämällä hinnat paljon tippuu sieltä, että kyllä siellä monesti aina löytyy sitten uutta,
uutta yllätystä kuin maaperään. Vastaus alkuperäiseen kysymykseen, se on mahdollista rakentaa. On, kyllä, aivan täysin. Meidän hanke ei tee siitä hankalampaa. Hyvä, hei kiitos. Sitten yksi kysymys vielä on tullut. Saa laittaa lisää kysymyksiä vielä, että vastataan muutamaankin. Mutta tällaista kysytään, en ole varma liittyykö hankkeeseen, mutta onko tietoa milloin valtatie 4 etelän suuntaan talvinopeusrajoitus 100 km tunnissa muuttuu 120 km tuntiin? Liittyykö tämä kehätien töihin ylipäätänsä? Meilläkin on hankeosalla nyt se 100 km siellä, kun tehdään näitä viimeistelytöitä, mutta meidän puolesta tuossa juhannuksen jälkeen on mahdollista nostaa se. Sitten siellä on näitä elynyt älystystöitä, se on ollut aika huonossa kunnossa se asfaltti siellä, niin on tehneet näitä. Ihan tarkkaan aikataulua en heidän puolelta tiedä, mutta kuinka he saavat asfaltit korjattua sitten täällä sekä pohjois- että eteläpäässä meidän hanketta. Joo, sille onnellinen tilanne, että nelostie on tänä vuonna saanut pitkiä pätkiä uutta pintaa sinne ja korjaantunut tilanne siellä tien kunnon osalta huomattavasti. Ja sen jälkeen kun nämä meneillä olevat päällystyskohteet ja niihin liittyvät tiemerkinnät sieltä, niin siellä on pitkät kohteet. Sitten kun ne on kokonaisuutena tehnyt, niin sitten varmaankin tienpitoviranomainen pääsee sieltä sitten nostelemaan sen kesärajoituksen sinne. Mutta meidän osalta niin meidän rajoitteet niin tuossa juhannuksen korvalla sitten poistuu sieltä. Eli sitten meidän puolesta voidaan ajella 120 kisellä. Taas tulee tykkäyksiä, mutta kysymyksiä ei vielä näy lisää. Hyvä, että tykätään. Joo, meillä olisi vielä pieni hetki täällä aikaa vastailla teille. On hyvä mahdollisuus tiukkoja kysymyksiä esitellä rakentamista tai johonkin, miten hankkeeseen liittyy. Sillä aikaa väliaikatieto, niin huomenna iltapäivällä pyritään julkaisemaan nämä kysymykset ja vastaukset kanssa siellä hankkeen nettisivuilla. Kuten myös linkki tähän tallenteeseen. Oliko meillä katselijoita? On täällä sellainen 40 koko ajan, vähän vaihtelee. No niin, sehän on todella hyvä vaihtelee. Terveisiä kotiin, jos joku se on. Kyllä. En kysynyt lupaa, vaikka lupasin. Hyödynnetään tämä tilaisuus. Kyllä, ilman muuta. Mukava, että kiinnostusta on riittänyt loppuun asti sieltä. Tilannekuva on päästy teille hyvin kertomaan sieltä. Poikkeusoloista nyt varmaan. Tähän korona niin työmaallakin on jollain tapaa meillä näyttäytynyt ja varovasti on jouduttu suhtautumaan asioihin, mutta töitä on pystytty onneksi jatkamaan ihan normaalisti. Että joitakin tavaratoimitusviiveitä on ollut, mutta ei suurimpia hankaluuksia. Mutta varovasti täytyy edetä ja toivotaan, että ei tule hankaluuksia sen suhteen loppuaikana. Tuo on hyvä. Huomioon kyllä, että tavaran toimitusviiveitä tuossa nyt on jo tullut esiintynyt ja se on työturvallisuuttakin, että pidetään siellä hygieniasta ja turvaväleistä pystytään toimimaan sille viksusti, että osataan varautua ja miettiä, että jokainen pystyy tekemään töitä siellä. Se on aina positiivinen juttu, että pystyy tekemään töitä. Kelikki parani, niin ei ole toimistolla väkeä, että kaikki haluaa olla ulkona. Niin. Ja muutenkin rakentaminen keskittyy ulos. Se on meidän onni, että ollaan ulkona ja nyt kun kelikki suosii, niin se on hieno juttu. Kyllä, meillä on tietysti 13 kilometriä pitkä hankealue, niin siellä on aika helppo ne turvaetäisyydet säilyttää sen. Varmaan näihin työskentelytapoihin se on kaikkein eniten vaikuttanut siinä, että tietysti niin kuin kokoustamiset on pääosin sieltä neuvotteluhuoneesta hävinnyt etäyhteyksillä työskennellään siellä, mutta paljon on sitten uusia työskentelytapoja ja kommunikaatiotapoja. Paljon tulee tietysti ulkomailta laitteita, teknisten järjestelmien laitteita ja sitten on ollut semmoisia asennustöitä, mitä meille on suunniteltu. Kaikki näitä on niin kuin jouduttu uudelleen järjestelmään, mutta toistaiseksi sitten kaikkeen niistä löydetty ratkaisu. Että varmaan sitten niin kuin seuraavat semmoiset isot tilanteet, niin ne pelastusharjoitukset siellä syksyllä, niin ne on tietysti semmoiset, mitkä meidän pitäisi pystyä vähän yli 10 hengen ryhmillä järjestämään, niin silloin puhutaan, että siellä on kymmeniä henkiä mukana, niin silloin tietysti tämä tilanne pystytään niin hyvin hallitsemaan, että silloin pystytään sitten semmoista kokoontumista hoitamaan siellä ja harjoittelemaan. Täällä kysytään, että
saako tuon äsken nähdyn videon jonnekin näkyville, että voi katsoa uudestaan, ja kyllä laitetaan huomenna ainakin tänne Facebookiin. Sitten kysytään vielä, että jääkö Nostavan Kuusenalan tiellä kulku ohitien rampille? Kuusenalan tieltä? Tieltä kulku ohitien rampille. Lopputilanteessa kyllä. Tai niin siis siihen eri taso liittymään varmaan. Eri taso liittymään yhteys niin tulee. Joo. Lopputilanteessa kyllä. Ei ihan suora yhteys, mutta yhteys. Yhteys sieltä eri taso liittymän kautta, että nykyinen Kuusenalan tie katkaistaan siitä kohtaa, mistä se nyt ylittää valtatie. Se videolla näkyy, että se yhteys tulee sitä Tikkakallion risteyksellä yli. Ja sitten Nostava eri taso liittymään tulee, siellä on yksityisteitä rakennettu, niin tulee yhteys. Hyvä, sitten vielä yksi kysymys tuli. Tuleeko kehätielle mahdollisuus muuttuviin nopeusrajoituksiin muuttuvien liikennemerkkien avulla? Joo, eli käytännössä niin kuin sen tunnelien turvallisen liikennöitävyyden mukaisessa laajuudessa niin tulee muuttuvat nopeusrajoitusmerkit sinne, mutta ei koko kehätieosuudelle. Eli poikkeustilanteessa sitten joudutaan pysäyttämään liikenne sinne tunneleiden suuaukoille ja sitä varten nopeuden pudotukset. Ja sitten meillä tulee nelostielle, tulee pienelle pätkälle sitten, että jos Liipolan tunnelin sulkutilanteesta johtuen, niin sitten jonon pää olisi siellä nelostiellä, niin sitten pystytään sieltä nopeuden pudottamaan sieltä. Mutta ei oikeastaan niin kuin sitten laajemmalle alueelle. Muuttuvista nopeusrajoitusmerkeistä niin saatavat hyödyt, kun tämä on kuitenkin siellä Hollolan puolella sitten satasen rajoitusaluetta ja sitten Lahdessa se säätöalue siitä 80 alespäin, niin se on aika suppe, niin niistä saatava hyöty ei ole kovin iso tässä hankkeessa. Niin, kyllä ne Hollolan puolella rajoitukset muuttuu, mutta se on ihmistyötä sitten, että ne ei napin paljon painalluksella muuttu. Kyllä. Tavallaan muuttuvat nekin. Kyllä, näin, juuri. Ei ole tullut lisää kysymyksiä, mutta he ilman muuta saa kysymyksiä esittää täällä Facebookissa, että pyritään niin tästä aina niihin vastailemaan. Kyllä. Mutta ei mitään, jos meillä on kysymykset vastailtuna siellä, niin ensiksi tietysti kaikille meidän yleisölle, jotka olette tässä jaksanut seurata meitä, niin suuret kiitokset siitä ja sitten meidän esiintyjille täältä, niin molemmat rakentajat, niin hienot pätkät kerroitte tarinaa tuolla ja IP tukee niin kuin meidän organisaatio kuuluu, että tuetaan toinen toisiamme ja aina kiitos eteenpäin. Kiitos, että tulit paikalle ja pidit puhetta. Yes. Ja ilmeisesti me on saatu tekniikka toimimaan hyvin ja sitten viestintä tukee tuolta ja kysymykset rullaa sieltä. Niin näihin tunnelmiin me varmaan kiitellään tätä kaikkia ja sitten päästään itsekin tästä siirtymään illanviettoon. Ja ehkä huomenna sitten katsellaan läpi, että mille tämä näytti tuolta livestä. Minkälainen digiloikka otettiin? Niin, kyllä, näin. Häikäisevä. Tästäkin tilanteesta selvittiin erilaisilla välineillä. Ja edelleen, jos lisätietoa kaipailee, niin tässähän on meidän yhteystietoja sitten. Mun ja Janne henkilökohtaiset sähköpostit, mistä saa sitten kysellä lisää, ja sitten nettisivujen, Facebookin, Twitter-osoitteita, mihin voi sitten tutustua ja pistää kyssäreitä jälkeenpäinkin. Jes, ei mitään, näihin tunnelmiin kiitellään ja lopetellaan tätä meidän esitystä. Kiitoksia. Kiitos.